Moi! Mä teen videopostauksen meidän sellaisesta esityksestä. Siis me mennään Espooseen laulaamaan kooron kanssa. Tullaan 10 kotiin, mutta mä en tiedä miten pitkään tää akku kestää, niin en mä kuvaa ihan kaikkea, mut pari juttua. Joo, moikka! Nähdään sitten enemmän. Laitoin telkkarin päälle ja tuli tämä ohjelma, piti vaan kuvata tää. Niin nyt mä katson vähän telkkaria. Joo, mä kävelen tässä kouluun. Kello on jotain 20:09. Niin, me saatiin niinku skifata melkein eka tunti, niinku puoli tuntia. Joo. Me ollaan nyt bussissa lähdössä School Musiiciin. Ni vet vem varandra är. No, miten meni esitys? Huonosti silloin kun sen teki, mutta sitten kun näki sen videolla myöhemmin, niin se kuulosti ihan hyvältä. Nu äter jag någon vitt bröd. Jag filmar fortfarande. Kysys perille. Tässä mä kävelin. Huomenna mä menen sinne, mutta Kristiina ei, koska se on syndeon käsipallo turnauksessa. Moikka! Moikka!